Moi vaan kaikki ja tervetuloa TE-joulukalenterin 14 luukun paria. Pikkasen on nuhaa tässä nyt. Tätä joulunuhaa. Niin sanotusti. Joo, on mulla pikkasen tässä, että on ollut tässä pikkasen vähän nuhaa tässä nyt. Ja toivottavasti tää ei ois kauhean paha nyt. Toivottavasti tää ei pahentus tää nuhaa nyt. Pakko itteensä tässä varmaan on nyt hoitaa jollakin tavalla kuntoon. Mä ajattelin varmaan huomenna hakea vähän poretabletteja. Semmosia poretabletteja, monivitamiiniporetabletteja. Hakee varmaan itellä. Mut mennäänpä itse pääkysymykseen nyt tässä. Inhoittavaa toi, kun tuntuu vähän korvissakin toi nuha. Pääkysymys tosi. Paras anime-elokuva. Jees, tähän mulla on yksi ja ehkä niinku semmonen ainoa vaihtoehto mulle niinku parhaaks anime-elokuvaks. Oho. Sori, ei vedetä siitä. Kännykää vaan värisee. Tossa, tosiaan, Ghost in the Shell. Ja mä oon puhunut tästä aiemmin tästä. Puhutaan vähän lisää. Okei, mä pidän tän nyt vähän lyhempänä. Ghost in the Shell on tosiaan mun mielestä paras anime-elokuva. Justissa sen takia, kun se on niitä elokuvia, joka niinku on silleen, joka on niinku filosofisesti niinku semmonen ajatteleva anime-elokuva. Ja tää on jotenkin niinku vieläkin, niinku nykypäivänäkin silleen niinku ns. Aikansa eellä. Aikansa niinku eellä on tää niinku elokuva. Ja niinku nykypäivänäkin vielä. Et tää tuli joskus 95. Tuli tää niinku elokuva. Ja se oli silloinkin jo aikansa eellä. Se on jotenkin niinku mielenkiintoinen justiinsa tää filosofia niinku tässä elokuvassa. Ja tää vähän niinku käsittelee niinku tän meidän päähahmon identiteettikriisiä ja samalla myös jahdataan tällaista, onko tää nyt virus, vaikka joku tämmönen haittaohjelma tai joku muu vastaava juttu. Niin silleen niinku tällaista niinku tästä niinku myös siinä samalla mulla niinku käsi on niinku tällainen. Ja sitten eli sit tarinallisestikin myös tosi silleen kiinnostava ja loistava. Hahmot on kyllä semmoset, että niihin osaa myöskin samaistuu tosi hyvin. Varsinkin tähän päähahmoon, tähän Motoko Kusanagiin osaa samaistua tosi hyvin. Animointi ehdottomasti niinku tosi loistavan näköistä, että se on niinku tosi loistavan näköinen animaatio. Tämä muistaakseni oli ensimmäinen anime-elokuva, joka hyödynsi vähän 3D:tä myös niinku tässä elokuvassa. Ihan tarkkaan en muista, että oliko se niinku ihan ensimmäinen vai oliko se yksi näistä ensimmäisistä. Mut kuitenkin, pikkasen löytyy semmoista 3D:tä. En silleen niinku semmoista mitään erityistä niinku semmoista 3D-maailmaa ole, mut silleen niinku se osaa vähän niinku hyödyntää joissakin kohtaa 3D:tä. Ja sitten tosiaan piirtotyyli ja animointi tosiaan muutenkin tosi loistavaa. Ja Enkkudupit toimii ihan okosti. Varmaan japaneksi. No tietenkin japaneksi. Ehdottomasti parempi valinta. Ja niin, mä en osaa kauheasti muuta sanoa tästä Ghost in the Shell-alokuvasta nyt tähän hätään. Palatakseen tuohon viime luukkuun, niin mä olisin valinnut tämän parhaaksi animaatioelokuvaksi, jos mä olisin ottanut sen niin kuin sitä, että kaikki animaatioelokuvat. Mutta mä halusin erottaa niin kuin animaatioelokuvat ja animeelokuvat, niin tämä on silloin niin kuin paras animaatioelokuva myös. Ja tämä on ehdottomasti mun mielestä niin kuin paras animeelokuva ja yksi mun suosikkielokuvista. Ehdottomasti tsekatkaa, jos ette ole vielä tsekannut. Mut joo.
Ei kai, tässä mulla muuta oo, et tota noin... Pakko parantaa tota nuhaa. Vaan nyt sitä, että mä saisin sen jouluksi. Looks ainakin tosi hyvään kuriin. Joten ei muuta kuin palataan huomisen luukun meikänsä asiaan, joten siis ei muuta kuin huomisen asti. Moida. Vittu kuka syyttää.